Pelikanssin toinen kotiottelu tällä kaudella. Ja sieltä lähtee kiekko Pelikanss päätyy. Kovalla kamppailupeli lähtee käyntiin ja Lahti sieltä tulee rymistelleen tilanteeseen tyylinsä mukaisesti. Pöyhösen kenttä Pelikanssilta jälkeen kun Pilman laukoo kaukaa ja Rajaniemi koppaa kiekon kiinni. Salonen saa kimpoilevan kiekon itselleen. Se myöskin menettää sitten kun Pöyhönen kamppailee hyvin. Manelius nousee pakin paikalta, laukoo ruuhka takaa. Vehviläinen kuitenkin torjuu. Mukava vauhdikasta ja viihdyttävä kiekko on nähty reilun 7 minuutin ajan iskuareenassa. Tyrväinen menettää kiekko Taville. Tavi lähtee nousemaan maalille. Irtokiekko tulee siihen kulmalle ja loistava torjunta Rajaniemeltä tuohon. Rajaniemi torjunut viidesti tässä erässä. Tuossa päässä Veidi Veeviläisellä on riittänyt hommia 13 torjunnan verran. Nättiselle viivalla Luoma. Tuppurainen. Ja ohjaus sisään! Pilman siirtää Jypin ylivoimalla 1-0 johtoon. Napakka syöttö ja Pilman tuikkaa lavan väliin ja tekee kauden toisen maalinsa. Ensimmäinen syntyi torstai-iltana Saipaa vastaan. Hovinen menettää kiekon Lahti. Ata viereen Pilman ja Pilman laukkoo siitä toisen osumaansa tähän toiseen erään. Jyp 2-0 johtoon, kun 26 sekuntia erää jäljellä. Tomas Pilman kolmen maalin mies tällä kaudella, kahden maalin mies tässä nyt ihan. Viivan Pöyhönen yli siniviivan Lassen, kaksi maalia Kärppiä vastaan, sitten kiekko maalin eteen. Ja sieltä käsinkin hakataan kiekkoa pois, mutta hakataanko maalivahdin alueelta vai ei? Tuossa tuota äskeistä tilannetta. Lassenille Lassen, mutta poikittaisyöttö on lepsu ja Tavi pääsee yksin vastaiskuun ja laukoo. Rajaniemi ei ennätä pistämään kiekkoa peliin aika nopeasti tuomista.